Miten Forled erottuu muista ihonhoitosarjoista? Aina kun puhutaan laadukkaasta ihonhoidosta, monet tuotteet lupaavat kosteuttaa, kirkastaa ja nuorentaa ihoa. Mutta mikä tekee Forledista erilaisen verrattuna muihin premium-ihonhoitosarjoihin? Tässä videossa käymme läpi 3 asiaa, minkä vuoksi Forled on saavuttanut vahvan aseman ammattilaiskosmetiikan maailmassa. Sen teknologian, ihonhoitofilosofian sekä ainutlaatuisen hoitoprotokollan ansiosta. Forled on japanilainen patentoitu ihonhoitosarja, jonka kehitystyö perustuu pitkälle vietyyn bioteknologiaan ja vuosien tutkimustyöhön. Japani tunnetaan maailmalla korkeasta osaamisestaan ihonhoidon ja kosmetiikan maailmassa, ja Forled on tästä yksi merkittävimmistä esimerkkeistä. Tämä erottaa sen monista perinteisistä ihonhoitosarjoista, mutta teknologia pelkästään ei vielä tee Forledista niin poikkeuksellista. Ajatuksena on, että iho pystyy huolehtimaan itsestään ja myös säilyttämään tasapainonsa myös muuttuvissa olosuhteissa. Forledin filosofian mukaan terve, kosteutettu ja tasapainoinen iho pystyy uudistumaan tehokkaammin, puolustautumaan paremmin ulkoisia rasitteita vastaan ja säilyttämään nuorekkaan ulkonäkönsä pidempään. Koko sarja on rakennettu pienimolekyylisen hyaluronihapon ympärille, joten kosteutus on koko sarjan keskeinen lähtökohta. Tämä ajattelutapa näkyy niin ammattilaishoidoissa kuin kotihoitotuotteissa. Tavoitteena ei ole peittää ongelmia hetkellisesti, vaan tukea ihon hyvinvointia pitkällä aikavälillä. Forled on kehitetty erityisesti ammattilaiskäyttöön, minkä takia nämä tuotteet ovat suosiossa esteettisissä klinikoissa, kauneushoitoloissa sekä plastiikkakirurgiassa ennen ja jälkeen. Ammattilaiset arvostavat tehokkuuden lisäksi myös tuotteen riittoisuutta. Tuotteet ovat erittäin konsentroituja, eli tarvitaan vain pieni määrä per hoito, ja tämän tuotteen käyttö on sekä miellyttävää että pitkäikäistä. Moni yllättyykin siitä, kuinka pieni määrä vaaditaan yhdelle käyttökerralle. Sen takia tuotteita riittää paljon pidemmäksi aikaa kuin monia muita ihonhoitosarjoja. Toinen tärkeä syy on mahdollisuus tehdä yksilöllisiä hoitokokonaisuuksia eri ihon tarpeiden mukaan. Jokainen iho on erilainen. Ikä, vuoden aika, hormonitoiminta ja muut tekijät vaikuttavat siihen, missä kunnossa iho on. Forled tarjoaakin ammattilaisten käyttöön valmiit ainutlaatuiset hoitoprotokollat. Juuri tämä yhdistelmä, tieteellinen tutkimus, pitkäjänteinen ihonhoitofilosofia ja ammattimainen lähestymistapa on tehnyt Forledista yhden arvostetuimmista ammattikosmetiikan tekijöistä maailmalla. Jos pitäisi tiivistää Forledin ero muihin ihonhoitosarjoihin 3 asiaan, ne olisivat patentoitu japanilainen teknologia, ihoa hoidetaan dermiksen tasolla ja ammattikäyttöön suunniteltu yksilöllinen ja tehokas ihonhoito. Ootko sinä kokeillut Forledia aikaisemmin? Kerro kommenteissa tai tuu käymään meidän klinikallamme, niin voimme löytää sinulle ja sinun hoitolalle sopivat tuotteet.